Moi, mun nimi on Elina Ylä-Mononen. Mä oon vapaa kirjoittaja ja tuottaja ja mä oon tänään puhumassa teille podcasteista. Erityisesti siksi, koska mä oon ollut päätoiminen podcast-tuottaja vuodesta 2015 lähtien. Ja se on vielä aika harvinainen juttu. Suomessa meitä ei ole hirveän monta, koska podcasteja on ollut aika vähän sillä lailla niin kuin ammattitasolla tuotettuna, mutta koko ajan tuottajia tulee lisää ja varmasti tänä vuonnakin tulee lisää. Hei, itse asiassa ennen kuin mä niin kuin alan enempää teille kertoa mitään basicseja, niin olisi tosi kiva tietää, että nostakaa käsi ylös, jos olette kuunnellut podcastia joskus. Okei, tämä saattaa olla nyt niin kuin suurin turnout ikinä, olisiko 100% jopa. Okei, käsi ylös, jos olette joskus tehnyt podcastia. No niin, eli täällä ollaan nyt tosi pro-yleisön keskuudessa, koska varmaan puolet nosti käden ylös. Podcasteista ei hirveästi löydy sellaista, erityisesti suomenkielistä, ihan sellaista niin kuin, perussettiä. Mä en halua hirveästi tylsistyttää teitä millään tilastoilla. Aion käydä podcastit läpi teille 3 osassa. Eli ensin podcastien syntymä ja tausta, mistä podcastit oikein tulee ja mitä se podcast teille meinaa. Sen jälkeen podcastit sisältönä, mikä erottaa podcastit muista audiosisällöistä, jos mikään. Ja sen jälkeen puhutaan vähän podcastien tulevaisuudesta, erityisesti Suomessa. Ja että mitä nyt kannattaa lähiaikoina vahtia. Things to watch. Eli ihan ekaksi, mikä on podcast? No podcastin juuret on teknologiassa ja nettikulttuurissa. Podcast tulee sanoista iPod ja broadcast. Podcasteja on ollut suunnilleen vuodesta 2004 lähtien. Ja niiden historia on semmoinen, että 2000-luvun alussa bloggaaminen oli just siirtynyt valtavirtaan. Ja blogeja, Blogspot ja tällaiset palvelut oli suosittuja. Ja blogeja seurattiin niin kuin RSS-syötteellä. Moni ei tiedä, mikä RSS-syöte on. Se on ihan täysin todella niin kuin elinehto podcasteille ja itse asiassa teknologinen innovaatio, minkä kautta podcastit syntyi. Ja tämä RSS-syötteen kehitys tapahtui 2000-luvun alussa ja silloin RSS-syötteen mukaan sai niin kuin liitettyä suoran linkin mediatiedostoon. Että enää ei tarvinnut tilata pelkästään niin kuin ilmoitusta jostain sisällöstä, vaan pystyi tilaamaan suoraan tällaisia mediasisältöjä. Ja tässä on tämä ote Guardian-lehdestä, missä toi podcasting-sana ensimmäisen kerran mainittiin ja keksittiin. Ja sille yritettiin tosiaan löytää nimi sille ilmiölle, mikä blogosfäärissä niin kuin tapahtui, tällainen audiobloggaamisilmiö. No niin. Ja podcastin niin kuin varhaiset tekijät oli erityisesti sellaisia tyyppejä, joiden oli vaikea löytää yleisöjä muuten. Eli erityisesti tällaiset radio-DJ:t, ja erityisesti vielä hieman turhautuneet tai työttömät radio-DJ:t, jotka halusi löytää ne omat radioyleisöt, mutta ei enää ollut pääsyä ääniaaloille, kuten esimerkiksi Adam Curry, joka oli MTV:n entinen VJ. Ja hän aloitti tämän varhaisen suositun Daily Source Code podcastin. Ja se oli todella niin kuin tällaista audiobloggaamista. Adam Curry ajeli autoa ja poltti kessua ja puhui siitä, mitä hän näki ikkunasta ja päivittäisistä ajatuksistaan ja välillä piti useiden minuuttien vessataukoja. Sitten podcastit löysi koomikot ja tässä kuvassa on Ricky Gervais Shown tekijäporukka. Ja stand-up-komedia on edelleen yksi tosi iso genre podcasteissa ja itse asiassa voi sanoa, että stand-up-komedia on muokannut podcasteja, niiden sisältöä tosi paljon. Se, että huumoria ja koomikot tuli tähän tekijäporukkaan mukaan niin varhain. Mutta podcastien suosio ei kuitenkaan niin kuin alkanut aivan heti silloin syntymässään
tietenkään, vaan podcastien suosio on kasvanut itse asiassa 2 vaiheessa. Ensin silloin 2000-luvun puolivälin jälkeen, sitten tuli vähän hiljaisempi aika ja sitten taas tässä 2013-2014 eteenpäin. Ja miksi näin? No tässä on tällainen tilasto maailman mobiilinetin käytöstä, niin ehdottomasti podcastien siirtyminen mainstreamiin, erityisesti englanninkielisessä maailmassa, niin on täysin yhteydessä mobiililaajakaistan saatavuuden yleistymiseen ja älypuhelimien saatavuuden yleistymiseen. Ensimmäinen iPhone julkaistiin vuonna 2007. Siitä on vain 10 vuotta aikaa. Ja nyt 10 vuotta sen jälkeen, nämä tilastot on viime vuodelta, niin puolet maailman väestöstä on mobiililaajakaistossa ja 90% kehittyneiden maiden väestöstä on mobiililaajakaistossa. Ja itse asiassa Suomessa oma älypuhelin on 90 alle 4-5 ja sitten 16-89-vuotiaista 70 on oma älypuhelin. Eli Suomessa tämä niin kuin podcastien kuuntelun teknologiset edellytykset on itse asiassa jokaisella lähestulkoon taskussa. Ja nämä kuuntelumäärät on kehittynyt aivan täysin tuon mobiililaajakaistan saatavuuden mukaan. Et jos mä vertailen tässä graafissa 3 isoa hittiä. Ensimmäinen oli The Ricky Gervais Show ja jokaisella näistä, tai Ricky Gervais Showlla on tässä niinku 1 viikon kuuntelijamäärä, jota valitettavasti ei näy, koska se on niin pieni verrattuna näihin 10 miljooniin muihin kuunteluihin. Ja sitten tämä 2 kuukauden kuuntelijamäärä. Ja The Ricky Gervais Show oli ensimmäinen hittipodcast, kansainvälinen hittipodcast. Ja sitä ladattiin 100 000 kertaa ensimmäisen 2 päivän aikana ja 4,5 miljoonaa kertaa ensimmäisen 2 kuukauden aikana, minkä takia se pääsi Guinnessin ennätysten kirjaan eniten kuunneltuna podcastina ikinä. Tämä oli 2005. Sitten Serial, baltimorelaisten murhasta kertova podcast, oli seuraava supersuosittu juttu, joka itse asiassa toi podcastit takaisin niin kuin ihan oikeasti pelikentälle vuonna 2014. Ja sitä kuunneltiin kuukaudessa enemmän kuin Ricky Gervais Showta. 2 kuukaudessa se sai 5 miljoonaa kuuntelua nopeammin iTunesin historiassa silloin. Ja sitten sitä ehdittiin kuunnella 40 miljoonaa kertaa ensimmäisen 2 kuukauden aikana. Ja nyt jos vertaillaan ihan tätä viimeistä hittiä, S-Town tai Shit-Town, joka on Serialin ja This American Lifein tekijöiden uusin podcast, joka alkoi maaliskuussa, niin sitä kuunneltiin ihan ensimmäisen 4 päivän aikana, ensimmäisen viikon aikana 16 miljoonaa kertaa. Ja sitten tämä on nyt ihan arvio siitä, että mitä nuo määrät voisi olla kuukaudessa, mutta varmasti päästään tässä ensimmäisen kuukauden aikana sellaisiin määriin, mitä seriaalia kuunneltiin viikossa. Että nämä kasvaa tälleen niin kuin oikeastaan eksponentiaalisesti, nämä kuuntelumäärät, ainakin anglofonisessa maailmassa. Ja Suomessa ollaan ehkä pienemmillä käyrillä. Ja raha- ja tuotantoyhtiöt on todella seurannut podcast-yleisöjä. Ja tätä ilmiötä niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana kutsutaan podcastien ammattimaistumiseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä tekeminen on ammattimaistunut. Äänialan ammattilaisia on erityisesti ja media-alan ammattilaisia on tullut mukaan tekemään podcasteja. Ja tekijöitä on nyt muun muassa julkiset radiokanavat, kaupalliset mediat ja radiokanavat, muut kaupalliset mediat, esimerkiksi lehdet ja jotkut tuotantoyhtiöt sekä ihan pelkästään podcastien tekemiseen erikoistuneet tuotantoyhtiöt. Ja tässä on lukuja näistä julkisrahoitteisista podcast-tuotannoista iTunesin top 5 viime viikolla. Niin aika isoja määriä.
USA-malli on hieman erilainen sillä lailla, että julkis- ja yksityisrahoitteisuus sekoittuu. Mutta vaikka julkinen radio on vallannut alaa, niin indie-tekijät ei ole kadonnut mihinkään. Ja itse asiassa podcasteissa on nyt sellaista 2 rinnakkaismallia, missä toisaalta on tällaisia niin kuin ammattimallilla tilattuja ja tuotettuja ohjelmia, jotka on osa isompia mediatuotantoja. Ja sitten tämä amatöörimalli, joka on erityisesti perustuu siihen, että podcast on niin avoin ja saavutettava platformi. No mitä on podcastien sisällöt ja miten podcastit eroavat muista äänisisällöistä? Onko ne jotenkin erityisiä äänisisältöjä? Ja tämä on tällainen vanha kysymys, mistä on kiistelty viimeisen 10 vuoden ajan ja siihen on 2 vastausta, mikä riippuu siitä, että näkeekö podcastit teknologiana vai sisältönä. Ja katsotaanpa näitä erikseen. Jos sun kanta on se, että podcast on itse asiassa vaan teknologia ja jakelumuoto ja silloin mikä tahansa sisältö, äänisisältö voi olla podcast niin kauan kuin se jaellaan RSS-teknologialla. No sit jos sä ajattelet, no itse asiassa podcast on sisältö, niin tämä on ehkä yleisempi tapa ajatella nykyään, että podcast on tällaisten niin kuin audio on demand -sisältöjen alalaji. Ja se on ehtinyt kehittyä viimeisen 10-15 vuoden ajan. Ja podcasteille on itse asiassa syntynyt omia konventioita, että podcast on enemmänkin oma genrensä, äänituotteita. Ja itse asiassa voidaan ajatella, että koska teknologia on muuttunut niin paljon jo viimeisessä 10-15 vuodessa, niin RSS-syötteellä ei enää ole mitään välttämätöntä yhteyttä. Sillä podcastin, pitääkö se äänisisältö ladata, pitääkö se tilata. Nämä ei välttämättä ole enää niitä olennaisimpia kysymyksiä silloin, kun mietitään, mikä on podcast. Et podcast voi ehkä olla tällaisen radiomaisen äänisisällön variaatio, jolla on kuitenkin niin kuin omat konventionsa. Voi ehkä uskaltaa tulla myös sisään, kyllä. Ja itse asiassa tämä teknologia ja sisältö on niin kuin keskustellut toistensa kanssa viimeisen 10 vuoden ajan. Ihan niin kuin kaikki disruptiivinen teknologia, kaikki disruptiiviset teknologiset innovaatiot, ne lopulta muuttaa myös niitä niin kuin aiempia vakiintuneita tekemisen tapoja. Ja voidaan ajatella, että podcast on muuttanut myös ehkä broadcast-sisältöjä jollain tavalla. Ja podcastilla on nykyään paikka muiden medioiden osana ja sitten toisaalta ihan vaan niiden rinnalla. No mitä sitten on nämä podcastin konventiot? Minkälaisia sisältöjä, minkälaisia niin kuin, tekemisen tapoja podcastille on vakiintunut tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana? Podcastin konventiot on tosi tiukasti yhteydessä siihen podcastin historiaan ja alkuperäiseen teknologiaan, ja mä esittelen teille tästä muutaman. Ensinnäkin riippumattomuus. Se, että niin kuin iso syy tehdä podcast monelle tekijälle on ollut se, että se on riippumaton sisältö. Ei tarvitse miettiä broadcastin rajoituksia ja niin kuin itseään ei tarvitse sensuroida. Nämä sisällöt voi olla hyvin erilaisia, hyvin suoria, hyvin niin kuin myös vulgaareja. Ja ei tarvitse kauheasti miettiä sitä, mitä sanoo. Ja itse asiassa iso syy Ricky Gervais Showlle, joka oli aiemmin radio-ohjelma, niin kuin, huomattavasti kiltimmässä muodossa, syy sen siirtymiselle podcastiksi oli just se, että ei enää tarvinnut rajoittaa sitä omaa sanomistaan. Sitten toinen on se, että podcastin kuuntelu on aina valinta. Toisin kuin radio, niin podcastin siihen kuunteluvirtaan
ei vaan tulla, vaan se täytyy painaa sitä play-nappia. Sun täytyy löytää se podcast. Me kaikki tiedetään, miten vaikeaa se voi joskus olla. Niin tämä mahdollistaa sen, että podcastit voi puhutella tällaisia marginaaliyleisöjä. Ei tarvitse pelätä sitä, että joku muu ei haluaisi kuunnella tätä ja vaihtaa kanavaa. Eli podcastit ne voi kertoa ihan mistä vaan, ne voi puhutella ihan ketä vaan, vaikka se olisi kuinka pieni ryhmä, jotain masentuneet koiranomistajat tai chilikasvattajat tai joku kaupungin bussikuskeja haastatteleva empaattinen lähiönuori voi esim. Tehdä podcastin eikä miettiä sen yleisön kokoa. Sitten yksi tekijä on, että podcasteja kuunnellaan usein kuulokkeella ja riippuen maasta, dataakin on aika vähän, niin podcasteja kuunnellaan mobiilissa 2/3, ääni tulee tosi lähelle kuulokkeissa ja se tarkoittaa sitä, että podcastit on itse asiassa sisältöinä erityisesti palvelee sellaisia hyperintiimejä sisältöjä, missä sä voit luoda niin kuin todella suoran yhteyden siihen kuulijaan, puhuttelemalla sitä kuulijaa suoraan, puhumalla sille kuulijalle niin kuin se olisi sun kaveri. Ja itse asiassa tämä suora yhteys kuulijaan on sellainen, mitä nyt yritykset käyttää myös hyödykseen. Ja vuosittaisen amerikkalaispodcast-tutkimuksen mukaan tänä vuonna tietääkseni ensimmäisen kerran mitattiin sitä, että miten brändiuskollisia podcastien kuuntelijat on verrattuna muihin yleisöihin. Huomattavasti brändiuskollisempia. He myös vuorovaikuttaa sosiaalisessa mediassa yritysten ja brändien kanssa enemmän kuin muut henkilöt, jotka ei kuuntele podcasteja. Ja sitten tämä viimeinen konventio tulee podcastin niin kuin vahvasta tekijyydestä. Podcastien historia on siellä äänibloggaamisessa ja blogikulttuurissa, niin podcastit on alkujaan aika tunnustuksellisia ja minämuodossa kerrottuja kokemuksia, mielipiteitä ja tarinoita, mikä edelleen näkyy tosi vahvasti siinä isossa storytelling-genressä ja siinä tarinallistamisgenressä, mikä podcasteissa on tosi iso, että tuodaan isot ilmiöt lähelle sitä ihmistä ja kerrotaan ne sen tekijän sanoin. Ja se näkyy myös tällaisena, että podcast käsittelee usein sellaisia metatason ilmiöitä sen sijaan, että toimittaja esittelisi jonkun jutun, jonka hän on itse kirjoittanut, niin toimittaja ehkä puhuu toimittamisesta ja siitä toimitusprosessista. Valokuvaaja ehkä puhuu siitä jonkun kuvan julkaisusta. Näissä podcasteissa on niin kuin tyypillistä se sellainen sen oman näkökulman esiin tuominen, sen oman tarinan esiin tuominen ja sellainen niin kuin tekijän salatieto voidaan ajatella. Ja semmoinen itsetutkiskelun taso on podcasteissa niin kuin tyypillistä, mikä ehkä muissa äänisisällöissä jätetään taka-alalle, koska se nähdään mahdollisesti epäammattimaisena tai epärelevanttina. Mutta podcasteissa se ei missään tapauksessa ole näin. No nyt ollaankin sitten tässä päivässä. Mikä on podcastien tulevaisuus ja mihin tästä mennään? No ehdottomasti raha on yksi iso juttu, mikä muuttuu ja on muuttunut. Ja siellä, missä on ihmisiä, on niitä yrityksiä ja on rahaa. Ja myös mainostajat on tullut hommaan mukaan. Ja tämä on Yhdysvaltojen podcast-markkinoiden arvo viime vuonna ja sitten arvioitu arvo tälle vuodelle. Ja erityisesti Serialin toisen kauden tuotanto oli sellainen, että se loi mainostus- ja tuotantomalleja podcasteille kansainvälisesti. Että tämä tällainen sponsorimalli ja investointimalli. No niin. Pahoittelut taas pieni tekninen ongelma. No niin. Ei mitään. Show jatkuu. Ja rahat siis tällä hetkellä jakautuu tuotantoyhtiöiden ja mainostajien kesken niin kuin ison rahan markkinoilla. Ja kuuntelumäärät tietysti vaikuttaa. Suomen markkinat on
huomattavasti pienemmät, että Jenkeissä näitä suosituimpia podcasteja kuunnellaan kuitenkin yli 1 miljoona kertaa jakso ihan ensimmäisen viikon aikana ja Suomessa ei missään tapauksessa päästä tällaisiin lukuihin, että niin kuin hyvin ihan tunnettuja podcasteja kuunnellaan muutamia satoja kertoja ja se on oikeastaan varmaan se tavallisin taso Suomessa. Ja sitten jos sulla on niin kuin joku hitti käsissäsi, niin se on muutamia tuhansia, mutta ihan ehdottomasti tietääkseni kuitenkin alle 15 000 kuuntelua jakso tähän mennessä ensikuunteluja. Mutta myös standardi näille tilastoille puuttuu ja luvut saattaa olla vähän mitä vaan, koska tekijällekään niitä tilastoja niistä kuuntelumääristä ei ole välttämättä saatavilla yhtään paremmin kuin sille kuulijalle, joka joutuisi keräämään ne kaikista niistä eri playereista ja julkaisualustoista. Vaikka sekin tilanne kyllä paranee. No Suomessa on viimeisen vuoden aikana syntynyt mieletöntä podcast-pöhinää. Ehkä viime vuosi ei ollut se podcastien vuosi, ehkä tämä vuosi on, ehkä me elämme podcastien kulta-aikaa juuri nyt. Mutta Suomessa on syntynyt siis podcast-tuotantoyhtiöitä, pieniä sellaisia. Sitten on sponsoroituja podcasteja ja sitten nyt tulee myös brändättyjä sisältöjä, mikä tarkoittaa sitä, että yritykset tilaa podcasteja heijastamaan heidän omia arvojaan. Ja myös tämä crossover muista medioista, että on hyvin selvää Suomessa viimeisen vuoden aikana erityisesti, että mediatalot, lehdet on lähtenyt tosi vahvasti mukaan podcasteihin ja haluaa kaikki hypätä näille markkinoille. Ja nämä markkinat on pienet, mutta kasvavat. Ja Suomessakin podcastilla voi tehdä jo vähän rahaa. Sen takia näitä tuotantoyhtiöitäkin on syntynyt. Ja yleisöjen koko toisaalta, vaikka se on vielä suhteellisen pieni, Suomessa tutkimusta on niin kuin hyvin vähän, mutta esim. Mobiilikuuntelu kännykällä, niin 7% 16-74-vuotiaista suomalaisista on kuunnellut podcastia kännykällä viimeisen 3 kuukauden aikana. Ja sitten alle 25 kännykällä podcastia on kuunnellut 15% viimeisen 3 kuukauden aikana. Mutta nämä yleisöt voi kasvaa aggressiivisesti. Miksi? No just sen takia, että se teknologia on kaikilla taskussa saatavilla. Et siinä vaiheessa, kun meille ehkä tulee yksi hittituote, niin varmasti enemmän yleisöjä siirtyy kuuntelemaan podcasteja ja sen takia olisi tosi tärkeää, että me myös osattaisiin puhua niistä ja ehkä suositella niitä hyviä juttuja ja löytää niitä, yritykset löytäisi niitä tapoja luoda katalogeja siitä, mitä ihmiset haluaisi kuunnella, että ne podcastit olisi helpommin löydettäviä, eikä tarvitsisi olla enää sitä turhautunutta hetkeä, että mitä mä nyt kuuntelisin, miksi mä saa tietää. Erityisesti suomalaiset podcastit, yhden tuomarimme Olli Sulopuistojakso.fi on todella erinomainen sivusto, joka kokoaa näitä suomalaisia podcasteja. Mutta tarkoittaako se sitten, että enemmän sisältöä toisi välttämättä parempaa sisältöä? No ei välttämättä. Ihan varmasti on tulossa enemmän sisältöä nyt seuraavan vuoden aikana, kun kaikki mediat puskee tähän podcast-pöhinään mukaan. Mutta miten sitten erottua niillä omilla sisällöillä? No se mun mielipide on se, että se laatu tulee niistä konventioiden muistamisesta ja niiden huomioon ottamisesta. Että jos olet tekemässä podcastia, niin mieti niitä konventioita, mieti sitä puhujan ääntä ja sitä, että voisiko sitä sun podcastia parantaa sillä lailla, että se vastaisi ehkä enemmän niitä yleisön odotuksia siitä, mitä he alkaa kuuntelemaan. Tässä oli mun esitys. Mä vastaan todella mielelläni vielä kysymyksiin. Mulla on uusi sivusto Tuottaja Life tulossa ja sinne on tulossa tällainen
pikaohje podcastin aloittamiseen. Mutta joo, kiitos. Tosiaan, onko yleisöstä kysyttävä siellä? Joo, ensin kauas. Joo. Ja voitko vielä sanoa sitten nimen siinä samassa? Kerrotaan. Onkohan mun ääni kuuluu? Joo. Sami Huovanainen, Metropolia-ammattikorkeakoulu ja äänipolku ja niin edelleen. Kiitos. Hyvä esitys. Erityisesti pidin niistä 4 konventiosta, mikä tässä ollaan keskusteltu viimeksi eilen, että mikä tässä leimallisesti, mikä tekee podcastista podcastin. Vielä ihan lyhyt kommentti vaan siihen ikään kuin tästä podcastin toisesta tulemisesta, mikä oli tässä muutama vuosi sitten, niin yksi mitä me tuossa omien opiskelijoiden kanssa havaittiin oli varmaankin vaikuttava tekijä se, että Apple julkaisi yhdessä päivityksessään natiivisti podcast-sovelluksen siihen käyttöjärjestelmäänsä, joka varmaan teki myös sen, että ihmiset vaan niin löysivät, että mikä täällä on podcast, ja niin kuin, jonka käytettävyys oli itse asiassa aika hyvä. Jep, se taidettiin, olisiko se ollut 2011 vai 2013 lisättiin. Joo. Ja sitten se, plus se varmaankin se seriaali oli yksi, mikä ainakin tuntui, että sillä lähti vähän niin kuin taas uuteen nousuun. Kyllä. Joo. Hei, Satu Järveläinen myöskin äänipolkuyhdistyksestä. Ja miettimään sitä, että kun tosiaan on aika hankalaa kerätä niitä kuuntelijalukuja, koska me kuunnellaan niin monesta eri paikasta, kuunnellaan SoundCloudista, kuunnellaan sieltä iTunesista ja muualta, niin näetkö, että olisi tarvetta millekään semmoiselle esimerkiksi suomalaiselle omalle appille, jota yritettäisiin brändätä, että hei, kuunnelkaapas kaikki nyt tästä nämä podcastit, mitä löytyy Suomesta? No miksi ei? Siis miksei? Ehkä niin kuin Suomi on sellainen kielialue, että tämä olisi meille mahdollista. Kaikki tietää Kolikkogate, miten nopeasti Suomessa voi jostain asiasta tehdä kansallisen ilmiön, niin kyllä se olisi mun mielestä Suomessa ihan mahdollista ja voisi tietty auttaa sitä, että ne sisällöt löytyisi. Mutta sitten pieni tällainen niin kuin kyyninen huomio tänne, että toisaalta sitten kysymys on siitä, että yritykset, jotka nyt siirtyy podcast-tuotantoon, niin aika monella medialla se ansaintamalli perustuu mainontaan. Ja se, että he jättäisivät nämä mainostusmahdollisuudet väliin, niin mä näen se aika epätodennäköisenä. Kiitos paljon. Kiitti. Mikrofoni matkustaa naiset ensin. Moikka, mä oon Annika ja mä oon Nelosen radioiden podcast-applikaation tuottaja eli Suplan tuottaja. Ja noista luvuista, mitä tuossa sanoit, niin me pystytään aika tarkalleen tsekkailemaan sitä, että kuinka paljon niitä on startattu, niitä mitäkin jaksoa ja mitäkin sarjaa. Ja ne on aika pitkälle mitä sä sanoit, eli semmoista niin kuin yksi jakso saattaa saada 2000 kuuntelukertaa. Niitä mainostetaan radiokanavilla. Meillä on 6 ilmaista mediaa tavallaan siinä, millä me pystytään niitä podcast-sisältöjä mainostamaan. Mutta silti niinku semmoinen hitin tekeminen näyttää olevan vielä toistaiseksi tosi vaikeaa. Ja ne, mitkä Suplassa on, ne podcastit, niin ne on nimenomaan yksinoikeudella siellä, että niitä ei voi kuunnella SoundCloudista ja muualta nimenomaan, koska myymme mainoksia. Mutta tällä hetkellä se tavallaan ne mainostulot on ihan pennejä, kun puhutaan tuollaisesta niin kuin miljardipörssiyhtiöstä, että 2000 kuuntelukerrasta, niin firma saa ehkä joku 15 €. Että siitä ei ihan hirveästi vielä maksella esimerkiksi tekijöille mitään palkkioita. Tätä tietenkin kehitellään, mutta koska kyse on edelleen tosi uudesta jutusta, niin mainostajatkaan ja sponsoritkaan ei välttämättä lähde ihan älyttömän helposti mukaan, koska ne saa paremmat terpit ja mitä näitä nyt on, niin sieltä TVn ja radion puolelta. Mutta kyllä, tälleen kehitytään. Jep. Justus Laitinen, festivaalituottaja. Minkälaisia sisältöjä Suomessa on ollut, mitkä on ollut suosituimpia sisältöjä ja näkisitkö, että siinä sisältöjen puolella on tapahtumassa jonkinlaista muutosta? No Suomessa on ollut podcasteja niin kuin tietääkseni vuodesta 2005 lähtien. Ja ne oli niin kuin hyvin tällaisia pieniä blogimaisia. Siis
Suomesta on vaikea sanoa. Mä en osaa sanoa. Mä en saa iTunesin kuuntelulukuja niin kuin muista ohjelmista. Se, että se Ylen Noin viikon uutiset, joka on tullut podcastina, se on ollut ihan supersuosittu. Ja silloin kun mä oon itse ollut siis Yle Draaman podcast-tuottaja, sekin jäi tässä mainitsematta, tosiaan sieltä vuodesta 2015 tehnyt Yle Draamalle podcasteja, niin silloin kun tehtiin eka kadonnut näistä ihmisen katoamisesta, niin se eka jakso sai jotain, olisiko ollut ekalla viikolla 6-7 tuhatta ja sitten silloin nyt semmoinen 16 000 niin kuin vuosi myöhemmin, että se on jo niin kuin tosi vahvasti, mutta sitten jos mietitään jotain Jari Sarasvuon vuorisaarnoja, jotka kuitenkin on myös niin kuin radiokamaa, niin kyllä ne saa paljon enemmän klikkejä. Et en silleen nyt kauhean kattavasti osaa vastata luvuin tähän, mutta paljon kyllä nyt tulee. Tuntuu vaan siis mututuntumalta, että toki podcasteja on aina ollut tosi monelta laajalta alalta niin kuin niitä sisältöjä, mutta alkuun oli enemmän tämmöistä vähän niin sanottua kovaa tavaraa, että siellä oli rahasta puhuttiin, teknologiasta, tämän tyyppistä. Mulla on sellainen tunne itselläni, että ollaan menemässä vähän enemmän sinne pehmeämpiin arvoihin tai tämmöisiin tämän tyyppisiin asioihin. No oot varmaan ihan oikeassa siinä, että mä en usko, että se startup-kulttuuri on niin kuin menossa mihinkään. Ja Suomessa myös tietysti, jos on vetää startup-podcastia, niin on kannattavaa ehkä kertoa siitä englannin kielellä, koska nämä pohjoismaiset yleisöt löytää sen podcastin, jos se on englanniksi, ja Ruotsissa markkinat on huomattavasti isommat kuin Suomessa. Et siinä mielessä ne suomenkieliset sisällöt sitten saattaa jäädä niillä aloilla pienemmiksi, mutta ehdottomasti niin kuin nyt tällä hetkellä kyllä blogiyhteisöt on herännyt ja ihan varmasti tulee enemmän mamma-podcasteja, lifestyle-podcasteja ja seksipodcasteja ja niin kuin muuta tällaista tosi henkilökohtaista tunnustuksellista kamaa. Taas minä. Jep. Noista sisällöistä siis, niin tavallaan surullista kuin se onkin, niin Suplassa kuunnelluin sisältö on Aamulypsyn kooste. Sitä kuunnellaan vuorokaudessa 30 000 kertaa joka ikinen päivä. Mutta sitten semmoinen näistä pehmeämmistä arvoista, niin semmoinen hitti nyt tällä keväällä oli uusi sarja nimeltä Lettukestit, missä 2 mimmiä vastaa Honey and Bees-tyylisesti kysymyksiin. Ja ne on yhteensä saanut, ne on tehnyt tosi monta jaksoa, siis kysymys ja vastaus, 10-minuuttisia juttuja suurin piirtein. Niin lähemmäs 100 000 kuuntelukertaa ne kaikki jaksot, mutta niitä on ehkä 30 jopa niitä jaksoja. Ja siellä hitti kysymys, onko koolla väliä, niin kaikista suosituimpana ehkä joku 9000 kuuntelukertaa. Tällaisilla mennään. Täällä takaa olen jättänyt jonkun huomiota. Joo, hyvä. Joo, Akseli Kohalampi Laajasalon opistosta. Ensimmäistä kommentoijaa komppaan siinä, että ehdottomasti on siis reilu 5 vuotta kuunnellut podcasteja eri alustoista, eri ohjelmia ja yrittänyt sitä aikanaan tehdäkin, mutta se tekninen toteutus oli se kompastuskivi. Se johtui just siitä, että ei tiennyt, miten esimerkiksi oman podcastin saisi sinne iTunesiin. Mä en tiedä, menikö se multa ohi, mutta tiedätkö mikä siihen olisi sellainen paras mahdollinen ratkaisu? Niin, siis kyllähän oman podcastin voi saada sinne iTunesiin. Mä en tiedä, että onko tässä jotain hankaluuksia sitten. Niin, siis mikä on se niin kun, julkaisutapa paras mahdollinen, koska kaikkia virityksiä ja ihme jumppaliikkeitä mä oon yrittänyt, mutta mikä ei niin kun auta kuitenkaan. Siis varmaan yleisin tapa Suomessa on se, ja tämä on sellainen kysymys, minkä takia mä oon tekemässä sitä
kuinka julkaiset oman podcastisi pikaopasta, koska tämä on itse asiassa tosi yleinen kysymys ja siinä on niin kuin ero siinä, että missä se tiedosto hostataan, missä sen koti on ja sitten missä se jaellaan, eli missä kaikkea sitä saa kuunnella. Ja iTunes on yksi sellainen paikka, mikä on niin kuin jakelualusta, eikä tavallaan sen tiedoston koti. Ja varmaan tyypillisintä Suomessa on se, että se koko sarja laitetaan SoundCloudiin, mikä on sen koti, ja sitten se jaellaan myös siellä, ja sitten SoundCloudin kautta on suoraan linkit sen niin kuin iTunesiin ja muille alustoille niin kuin linkittämiseen. Mä sanon tässä mikrofonia kuljettaessani Kallion lukiosta Kaisa Osola. Mä kuuntelen kuin pieni eläin ulkomaisia podcasteja ja se, mitä mä toivoisin Suomesta teiltä, kenties nuorilta tekijöiltä, niin kuin tässä oli puhetta 10-minuuttista podcastista, niin lyhyitä napakoita, kenties lokaatioäänityksenä tehtyjä podcasteja, jossa kerrottaisiin paitsi, että puhutaan studiossa tai kotona, niin kerrottaisiin myös äänillä ja ne voisi olla tosi napakoita ja lyhyitä, niin semmoisia kuuntelisin kuin pieni eläin sitten myös niitä. Tosi hyvä pointti. Satu Järveläinen Äänipolku ry:stä taas moi. Näin jonkun mielenkiintoisen listauksen siitä, että miten erilaisia podcasteja voi tehdä. Että on esimerkiksi sitä dokumentaarista tyyliä, on haastattelutyyliä ja on sitten just tämmöisiä, missä on enemmän äänimaisemaa suunniteltu ja muuta. Niin näetkö tälleen podcast-guruna nyt, kun olet seurannut tätä genreä ja skeneä tosi pitkään, että ne on yleistymässä myös Suomessa näiden just tosi kovien talous- ja tiede- ja politiikka-podcastien ohella. Ja toinen kysymys on ehkä se, että niin kun, näetkö myös semmoista suuntausta, että esimerkiksi tutkijat olisi tarttumassa tähän näin? No jos mä tartun noihin tutkijoihin ensin, niin kyllä tutkijat on tarttumassa tähän. Oma toinen hattuni podcast-tuottajan lisäksi on ulkopoliittista verkkolehden tekeminen ja tuolla niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikan analyysin puolella niin kyllä tosi paljon tehdään politiikasta. Fiivai on tainnut tehdä niitä sellaisia minuutin juttuja ja ulkopolitiikkalehti. Suomen Kuvalehdellä on tosi paljon niiden vanhoja juttuja luettuna, mikä mun mielestä paremmat sisällöt on ne, missä keskustellaan, mutta kyllä ehdottomasti niin kuin, tutkijat on tietoisia ainakin tuosta podcast-platformista ja etsii sitä. Ja toi kysymys sitten, että tuleeko niin kuin parempaa äänisuunnittelua ehkä ja niin kuin sitä äänellisyyden ymmärrystä, niin siinä olisi ihan tosi hyvä markkinarako jollekin tehdä sellaista pientä koulutusta siitä, että niin kuin mitä on ääni ja miten äänelle kirjoitetaan ja miten äänellä koetaan, koska ihmiset on aika tottumattomia itse asiassa mihinkään muuhun kuin ehkä siihen niin kuin lähetysvirran kuuntelemiseen. Ja paikka, missä mä oon tehnyt nyt töitä, Yle Draaman radiopuoli, niin se on siis radioteatterin koti ja radioateljeen koti ja siellä niin kuin se äänellä tekeminen otetaan tosi vakavasti, mutta ne on ollut mulle ihan sellaisia niin kuin täysin silmät avaavia kokemuksia siitä, että ai tällaistakin voi äänellä tehdä. Musta tuntuu, että tavallinen suomalainen 90% meistä kuuntelee radioa niin kuin viikkotasolla. Tavallinen suomalainen kuulee sitten sellaista lähetysvirtaa ja ehkä niin kuin puhe- ja musiikkiradioa. Mutta kyllä noita draamasisältöjä on kansainvälisesti, siis erityisesti se, että tuodaan draama tähän mukaan ja sitten se äänellä vaikuttaminen, niin se on kyllä kansainvälisesti tullut tähän. Ja esim. Yksi ihan tosi huippu palvelu, mitä on pakko plugata, on Radio Atlas. Se on semmoinen yhden englantilaisen nuoren naisen pitävä palvelu, missä hän tekstittää yksittäisiä podcast-jaksoja ja ääniteoksia eri kielillä. Ne on englanniksi tosi kauniisti ja yksinkertaisesti tekstitetty ja siellä on mahdollisuus kuunnella ihan fantastista niin kuin äänimaisemaa, joka on niin kuin tosi siistiä. Jos vielä yhden kysymyksen tähän kysyn, että jos nyt olisi tällä semmoinen oheva opiskelija, jolla on tosi hyvä idea podcastille, miten sellaista lähdetään pitchaamaan esimerkiksi Ylelle? No täällä huoneen takareunassa ja pian jurissa on henkilö, joka tietää tästä enemmän, Aura Lindeberg.
kyllä niitä voi pitchata. Tavallaan se markkinointi siinä, että miten myydään tällainen podcast, jos ei ole kaikille edes tuttu tavallaan genrenä. Niin. No kannattaa myydä niille ihmisille, jotka tietää, mikä se podcast on. Että muuten siitä ei kyllä tule yhtään mitään. Että sitten jos yrittää tavallaan sitä podcastin konseptia myydä esimerkiksi yrityksille, että hei, haluaisitteko te tällaisen podcastin? Te voitte tavoittaa teidän yleisöt tällä. Kyllä se ehkä toimii, jos se on tosi halpaa. Mutta kyllä ehdottomasti siis siinä vaiheessa, jos itse haluaa jotain pitchaa, niin kannattaa varmaan mennä niille toimijoille, jotka niistä podcasteista tietää. Tehdä siitä synopsis, miettiä, että mikä se sen idea oikeasti olisi, miettiä vähän niitä jaksoja, monta siihen tulisi ajatella niin kuin rakenne- ja sisältöseikkoja ja sitten sitä, että mikä siinä on se koukku ja sitten vaan pitchaamaan. Mailia vaan rohkeasti. Kiitoksia Elina oikein paljon tästä informaatiopläjäyksestä. Kiitos teille.